Alkutalven olosuhteet voi olla monella paikkakunnalla haastavat. Nykypäivänä lumi sataa tosi myöhään tai sitten ei ollenkaan, että tietysti hiihtäjälle se on harmi, ettei pääse sitten syksyllä aikaisin lumille ja suksille hiihtämään, että pitkä kesä kuitenkin on tehty sitä kesäharjoittelua, mutta että tosiaan jos näin pääsee käymään, että ei sitä lunta tuu, niin ei kannata masentua siinä vaiheessa, että sitä hyvää kesäharjoittelua myös rullasuksilla pystyy hiihtämään, vaikka olisi vähän kylmemmät olosuhteet, että sitä kannattaa hyödyntää siinä tilanteessa sitten, jos ei sitä lunta ole. Hyviä harjoituksia muun muassa on tietysti juoksu, toimii tosi hyvänä treeninä hiihtäjälle ja sitten kertaperinteisellä mennään, niin sitten samat lihakset suurin piirtein on toiminnassa siinä juoksussa. Ja sitten tietysti, jos ei se rullahiihto pikkupakkasella kiinnosta, niin vetolaiti on yksi hyvä harjoittelumuoto myös, että siinä pystyy saamaan niitä ylävartalon lihaksia toimintaan sitten sitä hiihtoa ajatellen ja toivoa sitten, että sen pystyy sen harjoittelun, mitä siinä on pystynyt voimaa saamaan yläkroppaan, niin sitten myös tuottamaan suksella, vaikka se onkin vähän eri, hermottaa vähän eri tavalla, miten sitten tasuri itsessään suksella, mutta että kuitenkin ne lihakset kehittyy siinä vetolaitteen myötä. Ja kannattaa myös muistaa, niin kuin kesälläkin ollaan tehty niitä pitkiä aerobisia harjoituksia, niin myös sitten pitää ne talvella mukana, että myös niitä 3-tuntisia rauhallisia, jos ei ole lunta, niin sitä sauvakävelyä vaikka taikka kävelyä metsässä, niin se on hyvää aerobista huoltavaa harjoittelua, mikä myös sitten kehittää sitä maksimipäätä, että kun huoltaa hyvin, niin sitten ne myös anaerobiset harjoitukset onnistuu. Ikaalilaisena Jämin maastot on mulle hyvin tutut pienestä pitäen saakka. Jämillä olen myös saavuttanut ensimmäisen aikuisten SM-mitalin, mikä on ollut tärkeä etappi myös minun hiihtourallani. Jämi 42 tarjoaa sopivan haasteen jokaiselle hiihdon harrastajalle. Valitset sitten joko 42 tai 21 kilsaa. Kun ilmoittaudut nyt, saat kipinää harjoitteluusi.